Ja moro kaikille. Eli sunnuntaina lähdettiin sitten Fundro Cupin kisaa Jyväskylän Laajavuoreen. Toinen osakilpailu oli ja ei ollut ilmoittauduttu Ismon kanssa sinne, mutta päätettiin kuitenkin lähteä vähän kisatatsia taas hakemaan pari viikon tauon jälkeen. Ja päästiin nyt kerrankin kuivissa olosuhteissa Jyväskylässä ja oli kyllä ihan hieno kisa ja hyviä pätkiä oli. Ja kisassa ajettiin 5 EKT ja 2 kertaa tässä nyt kuvassa pyörii nyt tuo random pätkä mikä meni hyvin ja lyhykäisyydessä niin siellä oli itsellä ongelmia oli tuossa vasurissa, joka tulee 3. klippinä tässä videolla sitten vasurissa, ja sitten tuo Ometka parkkilosottelu sitten, niin niissä jäätiin ja tuossa vasurilla niin kävin kylellään myös ja meni aikaa siihen sitten, mutta ei saanut vaan oikein kummallakaan ajokerralla niitä oikein sattumaan, mutta sitten nämä 3 muuta eli randomi, mikä tässä nyt näkyy parhaillaan, ja tuo poikamies ja eritoten loiva niin ne kulki kyllä hyvin ja tää randomi siis kulki kans hyvin. Ykkössijaa tuli molemmilta ajokerroilta, vaikka tuo toinen ajokerta meni vähän virheitä tuli siellä tehtyä. Tää ajettiin viime vuonna Cupin kisassa, muista oliko ihan just sama lähtö, taas oli aika lailla sama lähtöpaikkakin. Ja on urautunut siitä sitten viime vuotesta aika paljon, mutta hyvin meni, mutta lentohiekkaa siellä oli mutta sitten tuo vasuri, mikä oli ihan hankala, sekin oli aiemmin ollut tuossa Cupissa jossain muotoili, se vähän poikkesi nyt kuitenkin sitten, että kaikki ei ajettu siitä, mutta se oli hankala oli itselle, se ei oikein lähtenyt ja siinä jäätiin sitten vähän liikaa. Itse kaatumisessa nyt jos vertaa omaa sen parhaimmalla aikaan, niin ei ollut kuin 7 sekuntia, mutta miten se kertautuu sitten sinne, kun sulla jarru kahvikinoissa ja niin poikkaan. Se on semmoista, mutta se on spekulointia, se pitää pysyä sille sivulle. Mutta sit Ometka oli parkkilosottelua ja se nyt meni ihan ok, mutta ei siinä mitään ihmeempää. Ei vaan kerennyt sillä olla kokea ollenkaan, että siinäkin tukkaa tuli sitten ja ei ollut sinällään mikään suosikkipätkä kyllä. Mut sit nää suosikkipätkät oli tosiaan poikamies ja loiva ja tuo randomi, mikä tuossa menikin jo, niin niissä oli kivikkoa ja teknillisyyttä ja kaikkea vauhtia. Varsinkin loivalla oli hyvää kyytiä. Tässä tää kaatuminen tosiaan, ihan kyynärpää sai kipeitä, mutta jatkettiin kuitenkin. Eikä onneksi vaikuttanut tuolla jotain siitä merkittävästi. Ei ollenkaan. Hyökättiin samaan kyytiin. Mut joo, eli nuo 3 pätkää, mikä tuossa tuli sanottu jo, niin niissä oli kyytiä ja loiva varsinkin, niin ura ensimmäinen koko kilpailun kovin aika, niin yksittäisenä aikana kuin sitten yhteen laskettuna aikana oli ihan mukava muistella sitä, että se kulki kyllä hyvin. Ja sitten tuo randomilla tuli myös kärkeajat omassa luokassa, eli 40 myös molemmilla ajokerroilla. Mutta sen pidemmittä puhetta, niin ei muuta kuin videon pariin ja sitten tässä seuraavia kisoja varmaan leville sitten lähdetään sitten 3 viikon päästä sitten ja muuta kuin yritetään kuntoon viilalla siihen mennessä sitten vielä vähän tekemään, mutta ajo maistuu ja ajo kulkee nyt hyvin, tästä on hyvä jatkaa ja ei mitään, kiitoksia kisajärjestäjille kisoista ja kilpailijoille ja onnittelut maalin päässeille ja podium kuskeille. Se on, palataan kuule taas ja se on moro!
Mitä? Tulit kova. Kyllä tuli hyvin. Nyt lähden 15 sekkaa perässä. Nyt 15 tai 20 sekkaa meni kun tulit. Sitä oluttaa kun tulit. No. Vähän jäästä. No aika lähellä varmaan ollaan. Teen virheen sinne. Suoralle käännettää se valuu pitkäksi. Niin se. Vittu pari sekkaa mennä. Se on pirullinen, kun sä tuut kovaa siihen jarrutat. Joo. Se on tämmöisellä pätkillä niin kriikki. Oo. Voi voi. No.